Roundi TV jatkaa. Saatiin pääkiin nauhalle ja raviradalla ollaan käyty vähän heilumassa. Nyt meillä on tässä Noahkin ja Grade Gracias, joka nousee noin 5 minuutin kuluttua tuohon rentolavalle. Et kiitos, että tulitte tähän vielä hetkeksi heittää läpät. Mikä on tutina? Vähän jännittää. Vuorosi tälleen näin. Pikku haastisen tätä keikkaa, kun pitäisi muistaa näitä biisiä sanoja, niin mun yhtäkkiä pitää selittää jotain ihan muuta tässä. Onko noiden sanojen kanssa noin yleisesti tiukkaa? Et siellä on aika paljon kuitenkin tekstiä. No ei nyt silleen, mutta se on toi uusi levy, niin kyllä se vaatii aina vähän sitä kertausta, että ne jää silleen, että mieleen silleen, että on niinku itsevarmana myös lähteä tuonne. Mutta itse asiassa lähdetään itsevarmana tuonne lavalle. Mitäs Noah, mikä on Noah rooli? Vasta törmättiin tuossa, mä en tiedä, että sä oot messissä. Mikä on Noah rooli tänään? Mä oon taustajoukoissa, mut on ehkä jotain yllätyksiä luvassa keikan aikana. Who knows? Jotain moonwalk-tyyppistä? Joo, mä siis kelasin lähinnä siis, et pyrotekniikka on sun muuta. Et mut jotain, laukastaa tosta kanunaat sinne päälavan puolelle. Ja sit ei se Ferg kantaa, mut se siellä. Et en mä, siis pitää vielä soittaa Fergille, et mitä tässä kerrotaan. Mut. Mitä sä pälyit? No, joo, mä yritän vähän kuumottaa, mä yritän ihan skidisti. Et siellä vaan huomas. Joo. Ei voi mennä ohi. No mut hei, kuulostaa hyvältä, miten teiltä molemmilta tullut levy vähän aikaa sitten. Joo. Miten on lähtenyt? Levy on lähtenyt hyvin, jengi on ottanut sen hyvin vastaan ja mä oon ollut tosi onnellinen siitä, että vanhat fanit on digannut ja kats siinä samalla saanut vähän uusia faneja. Joo, ei mitään. Et julkaisi sellaista kamaa, minkä takana voi seisoa ja on pelkästään onnellinen siitä myös, että se on otettu vastaan hyvin. Elengi on Graciaksen. Elengi! Noah. No mulla on kans aika samat fiilikset, että jotenkin silleen kiva, että kun omasta mielestä on niinku, pitääks munkin täällä niinku silleen. Eiku kerro. Niin, siis silleen, että kyllä sit on tullut hyvää palautetta ja tullut ulkomaan juttuja aika paljon. Ja kerro vähän, ihan no, tosi nopeasti. Tosi nopeasti, mä oon ensi perjantai menossa muun muassa Norjaan keikalle, festareille. Ja Ow. Bitches be drooling and shit. Now you see. Niinpä, niin. Nyt sä näet. Se on Noah levy. Sitten vielä, hei, meillä tuli tuolta matkaa tuota Gradelle, me päästetään teidät lavalle justiin, niin kysymys tuolta Elorannan Laurilta, Damn Seekas ja Pääkiin yhtyöltä. Se halusi kysyä sulta, että se oli tuolla Karrikoira-video tanssimassa mukana, missä ei se ollut minä. Mutta Lauri halusi kysyä, että hävettääkö sua helvetisti se Laurin tanssiosuus tässä videossa? Ei, siis Lauri halusi sika loistava. Mun mielestä se oli ainakin sika, niinku hyvä meininki silleen, että kyllä sitä niinku tsempattiin ja sun muuta, niin että hei todellakaan. Ihan niinku suverenisesti vetänyt sen meininkin. It was terrible. Nah, it was great. It was great. Yeah. Eri hyvä. Lyhyestä virsi kaunis. Kiitos Grade. Kiitos. Kiitos Noah. Loistavaa keikkaa. Pitäkää hauskaa. Nähdään Merihaas maanantai-aamun ysiltä. Hei, semmoset nopeat ehkä Soundin lukijoille vielä terveiset. Kun jengi tuolla Soundissa nämä monet kymmenet tuhannet lukijat dikkaa rockista. Kaikki ei välttämättä tajuttu tätä juttua. Niin semmonen 20 sekunnin myyntipuhe. Elengi, Now You See Himaa. Miksi? Elengi, sä et ole kuullut mitään vastaavanlaista Suomessa. Parasta mitä mä oon tehnyt aikoihin. Jos sä vähänkään välität musasta, niin please. Allekirjoitetaan. Please. Ja Noah sama. Now you see. Siis, jos sä oot suomalainen, sä hankit sen levy. Do it. Me ollaan oikeesti ihan hyviä tyyppejä. Tää nyt haastissa oli vähän. Pakko purkaa se jännitys jollain. Joo. Menkää lavalle. Kiitos sieltä. Mitäkään hauskaa. Tästä jatketaan varmaan, olisiko Halo Helsinki seuraavaksi. Näillä mennään. Kiitoksia.